Lahteen kiipauksen. Juureille 13 niinikään nuorten maailmanmestareita. Kettu Isvän Diana Koitto. Numero 14. Rikollinen Rokun Nouru Liikoseura. Ja Rikollisen tunnetaan kovan kiittajana, joten varmasti Rikollisen nimi tähän käsipaikoille on. Viimeisen kahden vuoden ajan Suomen kovimmaksi hiihtäjäksi tituleera Tunainen on viimeinen lähtiä naisista numeroa 19. Terve. Timasta no answer. He the answer. Just a thing, you know. He said, in terve. Looking and... You don't have friends. Wanna be. Wanna be everybody's friend. Terve. You can do it. Jutta. Jutta? Jutta. Jutta? Yes! Jutta? Yes! Shitteru? Kare no koto? Shiranai. Rauno Miettinen. Mä en sade ollut kiskomassa. Mä en sade ei voi. Mä en sade, you know, bought him a cooker. Because always, she wanted to have sex. Every night. She was girl hunting. Then, stay in the room, this matter.